Okei, nyt me puhutaan vähän liikunnasta. Eli te varmaan muistatte kaikki, kun joka liikunnan tunnilla teidän piti pukea tällaiset hitsin banaanilta haisevat, mitä nämä on, jotkut liivit. No niin, kaikki laittavat nuo liivit päällensä. Ei, tää haisee ihan banaanilta, ei. Hei, onks joku lyönyt etuun pesäpallomaailman? Mä en ainakaan. Kalja loppu, pitäis mennä hakea toteet. Jee, mä pääsen ostamaan Megistä 5 marketista mun elämän paras päivä. Mä oon niin onnellinen, jes. Ryöstö onnistui, jee. Okei, nyt mennään asiaan. Elikäs, muistaisitteko te, kun teidän piti ottaa aina jotkut parit jossain treeneissä? Noniin, ota pari. Noniin, mitä me tehdään? Jee, en mä tiedä. Noniin, mitä me tehdään? Please, jotain kiva. Ei. Vatsalihaksia. Ei. Sitten opettajat ei ikinä antanut pelaa jalkapalloa liigan tunneilla, koska ne varmaan luulee, että siitä tapahtuu tällaisia asioita. Ei varmaan. Vedä jo. No haha, tosi hyvä vitsi. Mut meidän liikanopettaja oli aina sellainen, että sillä oli kaikki merkkivaatteita ja tuli tälleen aina koulun tyyli. No terve. Hei, voidaanko olla fullista? No kuule, ei Joo, mutta tällainen video tällä kertaa. Mulla kesti varmaan kuukausi tehdä tää video, vaikka tää kesti vain 2 minuuttia. Joten se olisi sitten moi moi. Ja mä pitkitin tätä videota tahallaan. Mainos katko. Tiedätkö, miltä tuntuu ajaa uutta koroita morolla? Täydellistä! Olisitko sinä valmis ostamaan tämän? Te kaupat hintaan 3 miljoonaa. Kuka sä oot ja mitä sä pääsit